taas. Tässä on Taas. Tässä valmistetaan erilaisia kaljuja, juomia, viinejä. Ja katsotaan, tyyppi maistaa niitä, miten sille käykää. Mulla ei nyt tosiaan olekaan tänne enempää vielä, mutta tehdäänpä jotain tehdäänpä jotain. Vähän tulista. Siihen vähän vielä. Voisi laittaa jäitäkin. Jäitä. Sitten jos laittaa vielä vähän sen vettä ja sekoittaa kunnolla, niin katsotaan kai siitä nyt hyvää. Tässä se nyt siitä tykkää vähän se mainos. Ja päästiin No niin. mainokselta pois ja jatketaan. Päästiin mainokselta pois ja nyt jatketaan. Mitäs sitten? No laitetaan kaikkia vähän järjestyksessä. Eka pikkusen täältä. Sitten vähän täältä. Sitten vähän se täältä. Sitten täältä. Käyty läpi, jos tänne mahtuu. Tänne kyllä mahuu kaikki. Nyt otetaan näissä jompikumpi. Otetaan vaikka lime. Tuleekohan hyvä? No, sepä nähdään. Katsotaan. Joo, taisi olla vähän liian tulista. Ei pikkusen. Ihan vähän vaan. Silmätkin pyörii tolle ja... No niin, nyt sitten aloitetaan jäällä. Kato, kun äsken se ei väliin. Ei laiteta muuta. Kyllä on jäästä, niin kaikki on pakko tykkää, mutta se on kyllä vähän hankala juoda. Niin. Miten jää voisi se räjähtää? Ihan feikki peli, siis jos se laittaa yhden jään, niin se räjähtää. Mitä tää nyt on? Vähän outoa. Ihan sanat vei suusta, mutta tällainen peli tällä kertaa oli, että jatketaan joskus taas. Ja se olisi mua alkupe.